Tervetuloa Helsingin Ruoholahteen tanssin taloon. Talo vihittiin käyttöön helmikuussa 2022. Meillä on täällä kaksi isoa näyttämötilaa, ihan tanssia varten suunniteltu ja 700-paikkainen erkkosali ja 235-paikkainen pannuhalli. Meidän tilat on muunneltavia, niistä voi tehdä monenlaisia erilaisia kokonaisuuksia monien eri tapahtumien ja esitysten käyttöön. Tanssintalo on yleisön ja taiteilijoiden unelmien täyttymys, jota on odotettu hartaasti vuosikymmeniä. Olemme Suomen ensimmäinen tanssille omistettu tapahtumatila. Lämpimästi tervetuloa Tanssintaloon nauttimaan upeista tanssielämyksistä ja myös meidän muusta kulttuuritarjonnasta.